Sulle on poika kehittymässä komea ääni. Elokuva Kari Tapion elämästä. En mä mikään tähti halua olla. Mä haluan olla musiikkiduunari, joka tekee töitä ja joka elättää perheensä. Koska sä käsität? Se on kaikki pois tältä perheeltä. Se oli viikon kerta, mä vannon. Ilman sua mä en olisi tässä. Olen suomalainen. Elokuvateattereissa 13. syyskuuta. Onhan suomalainen.